paljon palturia, mut mä teen sitä mun työkseni vaan. Ja siitä se leipä siihen pöytään Kippua. Vaitaneen. Akke näytä kullivaan, nyt oli huono juttu taas. Nyt heitä vittu siitä yhdellä. Heitä vittu hitti kohti nyt. Voisi heittää kohti ja mennä vittu kättäkin taas. Onks sun kessu? Ei, tuo oli vaan. Mene räkin, onks sun kessu? Vittu noin perse. Niin on. Se on 4 euroa yhdessä. Mulla on muuten hauskat se. Itse pikku hiljaa, kun villataan sikkaa. Sitten. Oltiin eilen torressa. Mutta pojat vaan. Oltiin eilen torressa, katti Suomen peliä. Yhtäkkiä Toni ilmoittaa, täällä on kissa ihmisiä. Mä sanoin Toni, mennään vaan. Ja Toni ilmoittaa, et Vittu henkeä, vittu saa. Sit mua vitutti yks juttu. Heitin teidät keskustaan. Holminen soittaa mulle, et missä vitussa sä oot. Mä Sanoin sille, et on selvinpäin. Tuun kohta kotiin vaan. Holminen sanoo, että voi vittu tuo mun auto parkkiin vaan. Siinä kohtaa Holminen, mä sanoin vittu hiljaa taas. Sanoi Holminen, älä vittu Saikutaa. Mä sanoin, tää ei kuulu sulle, sit mä sanoin taas. Pikku torres, vittu se kaljahana. Aukeaa. Akke numero on tätä. Joo, odota. Mikä numero? Seuraava 0.